ne dokumentaatiot. Nyt kävi sit semmonen, mitä ei matkalla olisi kiva käydä, mutta tässä pidetään sadetta, ollaan matkalla Lysebotniin. Heikki tekee siellä meille kahvia, saadaan vähän lämmikettä. Ja tällaista on maisema. Ja tänne tällaista on ylöspäin. Mutta sitten kun kävellään vähän matkaa tänne, sateenvarki kiukkuilee ja hajos. Tälleen kävi sitten Hondalle. Joopa! Helekatti. Joo, mä veikkaan, että siitä ei kalua enää tule. Hello! That's a lot of damage! Yes! It's a very heavy bike. Yes, can we take it just? Yes, okay. Se on uusi takarakasta. No joo. Se oli vitsi. Aika hieno. Kyllä. Is the wheel going around? Yes. Maybe we can just take a... Otatko sä Hessu sen? Mä vitsin. Joo. Oh, I take the... Pidätkö sä jarrua, Heikki? Ai niin, se nostaa suoraan tosta kyytiin, sinne saa helpompi, ei tarvitse ylämäkeä.
Eiköhän se tiedä se, mutta joo, mä sanon sitten. Se on viimeinen voiton siinä. Se on siinä. Joo. Thank you.
Yes! Okay. Yes. That's good. And then I take the bike to my place. Yes. And I wait for a message for the insurance company. Okay. So, your phone number is on the yes, side. Yes, I got my phone number, but SOS taking care of everything there. Yeah, okay. My number, and I write my okay. The name is here, but it's not okay, thank you very much. So, then we wait to see if they take it to Finland or they just... Normally, I have to take a lot of pictures and they... Yeah. Have to see what they are. Yeah, yeah. Yes, that's good. Okay, so you're leaving... I'm leaving you here. There I still run. Yes. Okay. Thank you very much. Joo, ei muuta kuin. Siinä. Okay, thank you. Nonni. Se on toi punatyyrän varmaan. Mä lähden tutkimaan vähän reissua. Mä lähden tutkimaan, että mitä se on. It's from you! Okay. Okay, thank you! Okay, thank you! Bye bye! Joo. Oi vitsi, tää on hieno paikka.